Emmi kiinni jo, Kemmi. Kiinni jo. Vastaan Pinja. Kiinni jo. Oi. Kohti alku. Ota vaan. Hei. Ihan unestaa. Tytöt hei. Vapaana. Kattokaa veskarille. Noniin. Kaikki nousee vaan hei. Siellä on selän takana taas. Vielä. Hei, laskee. Emmi jaksa kiinni. Hei, siellä on keskellä nyt vapaana. Ei anneta vapaana mennä. Hyvä, vielä. Emmi, tää on sun. Täällä näin. Hei, kiinni jo. Hyvä, tytöt vaihtoo. Se meni ihan puuroksi. Vielä. Hei. Kato se juoksu! Saara, kato se juoksu! Varo selkää nyt hei! Hei, älä jää seisoo! Ota vaan Emmi, vielä! Hyvä Pinja, vielä! Eteen yksi! Oi jo. Kato veskari! Nyt yksi maali pitäisi saada. Oi. Hei! Kukaan ei tuu päälle, vastustaja saa tehdä ihan mitä haluaa. Laita kiinni. No niin, yksi päälle. Hyvä Emmi vielä. Siellä on kaksi taas tuolla, kattokaa. Vielä. No niin Pinja, nyt katso jo. Noin, nätti. Kattokaa nyt, me pelataan ihan niinku alevoimalla koko ajan. Ei. Täällä on ihan vapaana, tänne tulee jo. Kiinni, saa kiinni! Siellä on jotain. Sen niin vastaan! Käsi pystyssä tänne näin. Kuka ei käytä ääntä? Oi. Hyvä. Hei. Palloon tytöt! Senni! Oi. Hyvä Kiia. Älä ärästele. Puolustamaan! Hienosti. Ja vaikuu. Niin. Hyvä. Hyvä Marissa. Marse! Hei. Hei, hotku levee! Hei, hyvin pelattu! Omasta alta toiselle lailla! Jäi. Hyvä pelaa!
Hyvä Melina. Lähetti liikkeen Otto maalille! Oi. Hyvä tytöt. Yksi päälle, yksi! Täällä on ihan vapaana yksi. Ota Riikka tämä. Oi. Vastaa vaan. Ihan Martti hetki pelattavaa. Rassamoona sitä! Ei ole pelattavaa. Tuli. Kattokaa hyvää. Hyvä Hantti! Olivia menee! Aiku, hieno Hanna! Olivia! Hanna ja liike Hanna heti! Olivia menee! Ei voi päästä sieltä. Kiinni pelaaja. Saaks tänne noin mennä? Kiinni vaan pelaajaa! Vielä. Pinja vastaa. Vastaa. Hyvä. Uudestaan! Vastaa. Hieno peli, Nelli. Loistavaa Te lähdette shoppailemaan. Jokaiselle yksi. Loistava oli! Hieno Eela! Minulla on kuule koreeteksi vehkeet ja saappaat ja kaikki, niin nehän kävi riskistä. Vielä vaan painetta siihen. Ella, kato keskeen oikein. Täällä on. Ai, yli vaan. 85 minuuttia ja niin paljon -7. Ja 15. 15 minuuttia. Se onkin, kun eihän se nyt kukaan muuten menisi. Niin. Itse eväät. Vielä saa, vielä. Tuu vastaan, Pini vähän. Nyt päälle. Nyt toi pitää laittaa tohon asentoon ja tosta päälle ja pois. Hei, peli menee. Mistä sä painoit siihen? Vasta! Vetoja tuli! Hyvä! Nopeammin vaan tytöt, nopeammin vaan! Pitää päästä vedolle! Kiire, Nanna, nyt on vähän vikapaikka, nyt on tonttu kiire! Hyvä Jade! Partioidaan kaikille jää yksi tyttö! Maalin kohti vaan Henni! Jatkeella Ela! Kiire! Ela jää varmistaa. Ei tule Pettiina, ei Hyvä, pääse Nelli! Pettiina! Vastaa Jade! No keski vaan Pettiina! Mene Nanna, mene!
Hyvä. Ja Sessu, muista keskelle. Älä lähde molemmat Tuuli keskelle. Ota paikkaa. Tuuli. Oi. Hyvä, vaihdetaan samalla. Mennään Sessulle. Vastaa Salli. Vastaa lähi. Onko siinä semmoinen pieni siellä? Oi. Sessu siitä heti poikki ja eteenpäin. Nanna lähtee. Nanna lähti! Oi. Meillä nää on sun paikkoja, näihin pitää pystyä jaksaa mennä nyt vielä. Seuratkaa meille paljon. Ei tulla Salli. Samaa perää vaan. Hyvä Henni. Ai, Nanna. Hyvä Epsi. Hyvä Melina. Mene vaan Tuuli, pallokontrolliin. Melina. Hyvä. Jatka mailla peliä. Ei voi menettää. Älä nyt anna sitä. Päälle. Nyt Salli kiinni. Hyvä, hieno syöttö. Vähän. Oi. Salli ja Venla. Läpsi. Mene vaan, pysyy kentällä. Hyvä Hentu. Pelissä. Pois vaan. Hyvä Hanna. Eteen. Hieno. Hyvä Marissa. Hyvä Hanna. Herra pallo. Noin, nyt on sun. Hyvä Olla täällä, mene paikkaan. Mene vaan. Älä unohda selän taakse, hei pelaajia. Oi. Venla puhuu. Hieno Epsi. Katki. Hyvä Nelli. Vikat vielä, hei, nopea.